ketään. No ei vielä varmaan. No. Vähän se kuluu. Has it been grinding his gear? A little bit. So what is today's mission? Driving. Okay, it's a brand new rear axle. No. Little bit used. Little bit used. What did you say? Little bit used. Okay. Ei oo aivan A1-kuntoinen sekään. Vai Cloves? Cloves? Lyhyt mainoskatko. Autodoc.fi sivusto. Mene sinne, tilaa osia, autoosi, moottoripyörääsi. Erittäin laaja valikoima, erittäin edullisesti varaosia. Vaikka kuinka paljon. Autodoc.fi. Ja appikin on kätevä. Saa toimia. Missä on linkki? Siinä alhaalla. Luonnollisesti. Kiitos. Kiitos. .316i. 516. Meillä oli pakoputki irti. Oli joo. Minkä takia? Epäiltiin, että se on liian pieni. Mutta ei ollut. Ei. Tai ei tiedä. Tiedä. Uskoisin, että se on ihan ok. Nyt en tiedä, toki se meni ruttuun, kun sä ajettiin kyytiin. Sittenhän siitä purettiin turpot ja suuttimet ja venttiilikopat ja Minkä takia? luultiin, että nokat on pyörähtänyt. No, ei ollutna. Ei ollut. No ei, hyvin lähellä ne oli. Joo. No missä oli vika? Mappianturi mahdollisesti, tai oli siinäkin vikaa. Mutta nyt se pitäisi olla iskusata. On se, Ja pakoputki on hissattu takaisin. kyllä. Ja huohotinta vähän muutettiin. Okei. Tai laitettiin lisäksi, että se tulee kampikammiostakin. Okei. Ei olisi vastapainetta. Jännä nähdä. Nähdään pian. Nähdään. Perät meillä on erittäin huonoja. Kaikista romuista, mitä hallilta löytyy. Niin, että Supra kautta Ariston perä niin on tervetulleita. Sinä Eikö katsoja! sikky? Ei mikään muu. Sinä katsoja! Jos jotakin haluat tehdä meidän eteen, niin käy verkkokaupassa ja tilaa sieltä jotain. Vaikka 4 lippistä ne alkuun. Alaku. Niin. Tehkää jotain. Tähän voisi laittaa tiedätkö semmonen joku mainoskatko. Tai suora linkki ostoskoriin. Tehkää se. Hyvät ihmiset. Eletään taas tiukkoja aikaa. Vetoan teihin. Sehän oli yllättävän halapa tuommoinen Wintersin perä, kun sittenhän löytyy niinku G-Forcelta löytyy kans. Mikä passaa tuonne. Ei ihmekään, kun ei oo mennyt tuo Lekti töpseli paikalle. Siellä oli murikkaa ees. Murkula. Murkula. Onko se niinku sen väärti? En tiedä. Mutta onko tämä jostain korkealla tästä? Varmaan. Vittu kun ois pätkä termotekki. Ei, mutta vähän Orastava vuoto. vuotaa aika paljon. Kyllä se on kireä ollut sinne. Onko? On. Järjettömän hyvän kuulonen se auto on. Hiljainen. Ja kai se tuolla ärjyy sitten tuolla rajalla. Niin ärjyy. Ärjyy. Onko täällä mitään irtolavaa? Ei kai sinne peräämurikka pyöri.
Nyt on. Nyt toimii. Kato, kun ihan pystyy osakaasulla tulemaan. Joo. Se kierros sitten tällainen niin puskuri. Häh? Ja minun kierros sitten oli tällainen puskuri. Aa. Mä luulen, että sä tulet tänne. Niin ei meni vaan uudestaan. Ei mä tiedä missä tuo puskuri menee. Osuuko se johonkin vai? Sä kynnät tuolla saatana pitkin noita kantoja. Pakoputki otetaan pois. Se on mikä kuulonen. Kuulostaa se joltakin? Takkapää ihan Joo, takapäin. tosi hieno. Tästäpä kun tulet, niin ihan niinku ei kuulu mitään autolla Renkahan puheille. Ja renkaa sitten menee tuli. hirveen rähillä kun menet tuonne päin. Jaa. Kyllä ei oo mitään ääntä kyllä. Ei mitään. Ei kuulosta hyvin. Jaksaako se mennä? Ei. Mennäänkö polttoon? Kokeillaan eri Mä uskon, että sitten jaksaa mennä. Se on vähän se oloinen, että niinku... tukkoneen. Joo. Jos tuo pesäkään ei aukee koko. Ihan kivalta, mutta kun se kuulostaa miltään, niin... Ei tuu atakkia ollenkaan tuon hajamiseen. Eikö? Ei. Mutta tuntuu hyvältä. Joo, kyllä se ihan ok. Miten ohjaus? Joo. Näytettävä. Ratista kääntyy toistaiseksi vielä. Tihti tukka. Kiitti. Ei mua kyllä markku. Joo. Se oli pakko käydä. Tää sotkia jotain jäteöljyä siihen, niin lähtee tuo viimeinen väri pois. Ei oo aivan lähtenyt värillä. Silver Foxi. Ei rikki. Kannattaa pakoon lämpöön. Ahtopaine olisi tietysti. Ahtopainettakin saa katsoa. Ihan turhaa sitä puhelinta ottaa, kun viimeksi oli tämmöstä näin, kun se oli. Niin, loppuu voima nelosella. Loppu. Liian Tää vaihtaa renkaat. Tää se on vasta ok. Joo, vaiha. Kokeillaan. Vaiha. Olisi lähi eno ajaa pystykaasullakin. Toimiiko se hyvin? Kyllä, se vaihtaa ohjelma. Ei se 3-4 väli, niin vähän niinku kyykkää siinä. Joo. You can't drive with these tires. It's broken. Yeah, it's broken. Very slippery. Burn. That's because I almost spin. Älä ota, se on katula. Spin. Ja Westlakeä. Selvä. Mitä se teettää? Vaaditaan moottorilta 2 kauhiammin. Se on pitävä pyörä. On se pitävä. Länsjärveläinen. Länsijärveläinen. Milkkarin kompura. Kompressori. Niin. Hirviä melu kokoonsa näin. Onko tuo hyvä? Oh. On. Pitäis vai ostaa se M18 malli. Okei. Niin vielä kovempi. Se on säiliöllinen. Okei. Mitä sä teet? Pistä 0,8 paine. Okei. Joo, kato, kun mä laitoin isolla koneella, niin mä en tiedä yhtään, miten mä laitan kiinni. Once again. No niin se jurruttaa. Joo, tuossa se näkee parhaiten, että se alhaalla 3-4 vaihto. Niin, mutta kuuntele vähän.
Niin. Joo. Siellä on 0,998 ruiskutusaika maksimitehon kohdalla. Pistikö 1 ja 7 nyt? Ei. Se pitää olla se. Ja se on niinku 0, se on ihan karva yli 0,6 niinku 6009. Ja se 240 heppaa tuli niin kuin 1,1 millisekunnilla. Tuli se 640 heppaa. Katsotaan, sanoi 1,1 lääkäri. millisekuntia niin kuin on maksimitehon kohdalla. Joo. Eli niitä variaatioita, mitä penkissä Joo. on. Niin voit käytännössä kokeilla. Joo. Minkälainen se on. Vähän se kyykkää 3, 4 vaihto. Se oli semmoinen Ja jotenkin se ei jaksa niinku helposti, se ei mene niinku neloselle. Se on niin paljon, kyllä se niin paljon vaatii. Toki on siellä pitoakin. On siis sen takia just. Tuohan ei ollut muuten viimeksi edes meidän Lapua huonoin reissu, mitä ollaan täällä käyty. Ei. Onko ollut Se huono? oli silloin se 100 euroa ja sekunti, mitä se yksi Joo. Joo, se oli joku... Se Eka veto ja se oli hajalle ja lähdettiin menemään. 100 euroa Se oli- sekunti. Joo. Se oli 15 Mulla on joskus sekuntia ja maksanut 1500 euroa. Joo, niin oli. Se oli hiljainen paluumatka. On me Latviassakin käyty ajaa 1 veto. Riigaan menty. Joo. Ja veetty 1 testiveto. Ja siinä. Ja pakattu tavarat. Hienoja on. Periaatteessa mitä sä oot nyt kiertänyt, niin siinä melkein niin 1 kisa jo olisi ollut. Joo. Koko viime kausi. Ja samalla moottorilla. Edelleen. Sama moottori. Hammastanko vähän on ruikulla. Häh? Hammastanko vähän ruikulla. Joo. On 3 ja 4 välissä joku niinkö pikkunen alue. Kyllä se siitä sitten lähtee. Mutta se putoaa, kato. Se vaan putoaa, niin se on. 3, 4, Ei rajoita. 3, 4 vaiheväli on vaan pitkä nyt. Saa olla syötä. Joo. Pako lämpö käy sitten taas 1200 astetta 4. Mutta 3 se ei mene, se on siellä 700-800 astetta. Mutta että vaikka pistää... Yhtään savua. Pitäisikö näitä kelloa kokeilla saada se Pojat, meillä on tankki tyhjä, niin. Joo. Kas mitään kahtotaan. Joo. Saputa pois. Tällainen saatanan lämmin. Mutta eikö, kai se... Peilaako sitä kelloa? Katsotaanko sitä pessää isommalle sieltä? Miten saako sitä pakoa lämpöä? Ihan ok. Oispa apiikoja. Niin se on niin. Kytkisin tuon painekatkasijan takaa tuon metanoliruutan. Joo. Mutta joo. No ei oo. Se lähtee vähän liikaa aikaisten mukaan. Hienot systeemit, mutta ne on tarkoitettu bensavehkeen. Pahuus. Se on tankattu varmaan.
Hyvän kuulonen rapina tässä vehkeessä. Sä et sano mitään. Ei, kun mä kuuntelen. Mielelläni. Meni vaan moottori vanhaksi. Ei vittu. Kampiakseli. Voiko ottaa kypärän päästä? Mun mielestä se oli irti se lepatti sillain. Et sanonut sitten. Ei kun siis tossa nyt näit se, jotta se vaan lepatti tossa kampiakselin päässä. Näin. Onko se pulteella kiinni vai rympillä? Se on tiukka sovitus. Ollut. Niin ollut. Painosanalla ollut tiukka sovitus. Millä? Kaajakko ilman vai? Eikö? Ei montaa litraa mennyt viime ämpäristä. Höllää vähän. Se voi laittaa käyntiin. Aika täys. Saat paluumatkalla makkaraperunat. Tonnikalapizza nesteitä. Joo. Kaaja. Taitaa olla aika täyteläinen. Mikä särkemässä tämä? Mä voisin tulla jousilla, niin mä nappaan sen kasurilla sen dämpperin sitten kun se tulee. Joo. Hirviän vaivan näet, niin että sä köytät ihles kiinni tuonne noin 15 sekunniksi. Haluatko sä mennä? En. Jaksa kävellä pois. Paljon kovaa. 1.15, se on hyvä. Se on hyvä. Tää pyörä kiinni. Se on kiinni. Saman verran ainakin pois. Liian se menee tälläkin pyörällä. Joo, itse asiassa Pystyy ajaa rauhallisesti. Saa ottaa osaa kaasulle. laski jo. Häh? Laski jo. Joo, vähän laski.
Vejetään. On siellä kellari paskana. On kellari paskana. Ei siellä ole kyllä öljynpainettakaan enää. Kun 0102. On sillä varmaan Ei siellä nostaja ole rikki, se käy oikein kaikilla. No vitun kersaa se. Miten puskuri meni? En tiedä. Joo. Hyvin se laulaa. En tiedä. Kuuluuko sieltä ylimääräisiä? Kuuluu joo. Mutta en tiedä mistä. Mistä tulee? Se vähän särky tuolla penkissä silloin. Mutta nyt tehdään tämmönen väliaikainen. Mä vaihoin sinne yhden männän ja sitten kampuraa. Uusi kampura laitettiin Villesen hiomolla. Painotti uuden kampuras sinne ja kun se tähän kiilauraat lähti vähän kävelee ja dampperi löystyi ja nyt pieniä juttuja.